Näyttelyni käsittelee ihmisyyttä ja ihmistä yleensäkin ja sen kulttuurisidonnaisuutta, millä tavalla kulttuurit muokkaavat ihmiskäsitystä ja ihmisyyden ajatusta yleensäkin. 7 eri näkökulmaa tähän aiheeseen, eli jokainen sarja lähestyy pikkusen eri kulmasta tätä käsiteltävää aihetta ja sitä kautta on saatu tämmöinen riittävän kattava kokonaisuus, että siinä on monta eri perspektiiviä. Mulla on hyvin läheinen sukulainen, kuka on kulttuuriantropologia, tekee työkseen kulttuurien sopeuttamistyötä Suomessa ja olen hänen kanssaan nyt 40 vuotta näitä keskusteluita käynyt ja sieltä on ne lähtenyt kumpuamaan aluksi varmasti tällä vähän alitajuisesti ja sitten ihan määrätietoisesti on ruvennut käsittelemään niitä aiheita. Oikeastaan nämä kaikki aihepiirit käsittelevät eri kulmista sitä, että mitä tällaisia kipupisteitä näissä kulttuurien törmäyksissä on tullut vastaan. Koko näyttelyn tarkoituksena on ja näiden tarinoiden ja tekstien, mitä niiden taakse liittyy, on pitkälti se, että saadaan ihmiset asettumaan vastakkaiselle puolelle ja menemään sinne varjon puolelle, että he näkevät kokonaisuutta ja oppivat ymmärtämään toisten ajatuksia ja kulttuurien eri välisiä, ehkä jopa ristiriitoja, ja sitä kautta ehkä saadaan rakennettua sellaista suvaitsevaisempaa ja yhtenäisempää maailmaa. Mulla on kaikissa oikeastaan tekemisissä on ollut lähtökohtana, että mä haluan tehdä sellaista visuaalisesti hyvin niin kuin minimalistista ja rauhallista ja tällaista teoksia, mutta sitten se, kun sitä ruvetaan pikkuhiljaa katsotaan pidempään ja pidempään, niin sitten sieltä löytyy se rauhattomuus tavallaan sen sisällön kautta. Että tuossa taustalla oleva kasvokuvakin, niin sitten sieltä kun rupeaa katsoa niitä raapaisujälkiä naamalla ja muuta, niin se rupeaa pikkuhiljaa avautumaan se, että se ei olekaan pelkkä tällainen patsas. Tämä on itse asiassa todella mielenkiintoinen monellakin tapaa tämä VP-yhteys nyt, että mä oon tuossa 90-luvun puolessa välissä, juuri kun olen aloittamaisilla, niin olen valokuvaopintoja, niin silloin täällä oli tämmöinen Robert Deneun legendaarinen katukuvaaja, niin hänen näyttelynsä, ja siitä oikeastaan tämä koko kipinä lähti, ja mä silloin päätin, että minustakin tulee valokuvaaja. Ja sitten tämänkin jälkeen on säännöllisesti käynyt näyttelyitä täällä katsomassa, ja nyt mulla itselläni on 40-vuotis syntymäpäivä vuosi menossa, ja tämä on vähän tämmöinen niin kuin ympyrä sulkeutuu tässä monella tapaa, niin kuin on sellainen 20 vuotta kuljettu ja nyt olen itse sitten täällä töineni esillä ja on todella suuri kunnia ja hieno olla täällä.